pörssisähköön. Nynnyt vaivautuko älköön? 2, 3, 5 ei paljon naurata, millä tän kaiken ehtii tienata. No en ottanut sitä kiinteetä, en uskonut naapurin Pasi. Nyt pipo päässä hytisen nurkis, lämpö painuu 8. Ei vilpistäkään ilo, kun pakkas herra pistää parastaan. Joo. Oven kahvaa jääkerros peittää, saunan ovet auki, puukiuas palaa. Täytyy yöllä nosta kahvitkin keittää. Huhuu, sähkölaitos pitääks tulla polkemaan? Oven kahvaa jääkerros peittää, saunan ovet auki, puukiuas palaa. Pitää yöllä nosta kahvitkin keittää. Huhuu, sähkölaitos saisko tulla polkemaan? Jos ottaisin töistä palkatonta ja tulisin teille päiväksi polkemaan, niin saisinko vähän alennusta?